Näin presidentti Martti Ahtisaari arvioi näkymiä ja näin sammuvat punaiset lähtövalot ja Ferrarit iskeytyvät letkan kärkeen. Irvine ajaa johdossa, Schumacher toisena ja Häkkinen kolmantena. Kuten osataan odottaa, Schumacher ohittaa tallitoverinsa jo ensimmäisellä kierroksella. Tosin kyseessä on selkeä Irvinen virhe, näin tallimääräyksestä ei tarvitse puhua. Häkkisellä on täysi työ päästä Irvinesta ohi, mutta se onnistuu. 23 kierrosta on ajettu, kun Schumacher tulee johtoasemasta varikolle. Häkkinen siirtyy nyt kilpailun kärkeen, Schumacher palaa radalle toisena. Kun Häkkinen puolestaan käy varikolla, tulee hän ulos suoraan Schumacherin eteen ja kilpailun johtoon. Tämä kärkipari taistelee johtopaikasta, muut tuntuvat jäävän statisteiksi kilpailussa. Eräs kilpailun tapahtumista on, kun Heinz-Harald Frentzen tekee yllätysliikkeen varikkosuoralla nopeusrajoitusalueella ja pyyhältää Mika Salon ohi. Kun Schumacher tekee toisen pysähdyksen, Häkkisen etumatka kasvaa ja nyt odotetaan, miten McLaren vastaa varikolla. Ja se onnistuu, Häkkinen johtaa edelleen. Loppu onkin jo pelkkää varmistelua, Schumacher ei pääse kosketusetäisyydelle ja Häkkinen ajaa voittoon. Huomenna 30 vuotta täyttävä Häkkinen ottaa uransa 8. MM-osakilpailuvoiton ja johtaa yhteispisteessä 4 pinnalla Schumacheriin. Ratkaisu maailmanmestaruudesta jää 5 viikon päähän Japanin Grand Prixin. Tässä Nürburgringin tulokset ja tässä puolestaan tulevat tämän hetken MM-pistetilanteet ennen viimeistä osakilpailua. No niin, Mika, tekniikka kesti tällä kertaa maaliin saakka. No joo, ei tota vauhtia mikään hajoa. Ei vehkeä, että mene mihinkään, ei voi mitään. Olen koko viikonloppuun ja on onnettoman hitaita ja siinä se. Mika, onneksi olkoon miljoonan suomalaisen TV-katsojan puolesta. Tämä oli varmasti yksi urasi tärkeimmistä ja hienoimmista voitoista. Mä sanoisin, että tämä on tärkeä, uran ehkä tärkeimmistä voitoista, mutta mun on vaikea tällä hetkellä ehkä näyttää sitä 100% tyytyväisyyttä, koska tosiasia on se, että meillä on yksi Grand Prix menossa vielä ja siellä pitää saada pisteitä ja sitten on kaikki selvää, mutta ei vielä. Tuo loistava ohitus Eddie Irvinestä kilpailun alkuvaiheessa oli varmasti tämän kilpailun kulminaatiopiste. Oliko se siisti näköinen? Kyllä oli todella. Se oli tarkoitus. Miten tasavallan presidentti Martti Ahtisaari oli seuraamassa kilpailua? Antoiko se lisäpotkua tähän vielä? Joo, totta kai Martti Ahtisaari, herra tasavallan presidentti, niin oli näin heti kilpailun jälkeen oli tyytyväinen ja onnitteli. Ja kyllä oli niin ylpeä olla suomalainen ja kyllä se toi lisäpotkua hei. Ja katsotte tätä porukkaa tässä näin, niin siellä on suomalaisia, siellä on saksalaisia ja tää on makeeta. Oliko auton kanssa mitään ongelmia, että pientä puskemista oli havaittavissa? Se kuuluu asiaan. Ja nyt tilanne maailmanmestaruudessa taistelussa näyttää todella hyvältä. Näyttää. Odotellaan nyt vaan. Nyt 5 viikkoa, kato nyt vaan ihan. Vaan.